Lähtö tuntuu olevan, että se on selvästi
Ihan 90 metriä menee sinne ja odotellaan mitkä sieltä. Ja sitten se
Kyllä, kilpailu, mitä meillä on jo valmiina.
jatkettelee jotain siellä on. Onko paino niin kova, mutta niin kuin huomaat, että todella suuret takapyörät ja pienet etupyörät vievät tuota Timon koneeseen, joka kevennetään sitä syöpistä ja purentaa höyläämällä noita renkaita matalemmaksi, jolloin saa takapyörän pyörät paremmin. Mutta on tavoa vetää. Kunnolla toimimaan, mennä toimimaan, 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 toimim
nähdään se lentokenttä. Ja ainakin lähtö oli rauta. Mutta pientä poppimista pitäisi. Siellä totaalisesti lopetetaan tämä kilvanajo, eli pannaan palasit sinne, mitkä lähtee. Ja sitten siirrytään tosiaan palkintojen jakoon, siinä menee jonkin verran aikaa, kun saadaan tämä lavetti tuolta poistuttua käytöstä. Yeah.
Thank you.
suuntaan 158. Yksi olen ensimmäinen. Pulpui vetää tässä luokassa. Tänään ei nyt nähdä, että on mitään painoa.
Kimalla on päässä tämä sektorisopi tuohon puolustusmakoon. Tuolla Euroopassa ei ole Yeah.
paite on valtaa. Palvo vielä.